Samat pani alamisikin auttaa jo paljon. Oh, no on klinikka meininki. Toi näyttää hyvältä. Just tätä. Tää on helppo putsata, kun on kielletty. Joo, tulee tää rakavallu tuolla. Mitäs mä aloittaa noin rommoilla, jos se on noin hyvällä mahdollista? Ota semmonen zoomi vielä, sit siihen lähtee. Ota pikkusen myöhemmin se valo. Ja pikkusen hitaammin. Dance monkey dance! Ja vetää vielä. Joo. Mitä tää tuolla nyt lyöt? Mä en ole tietää. Mitä tähän tätä sanoo? Vähän meikkivoidetta täältä. Ei jumalauta. Kuka sano tolla? Paappi. Paappi sano Lucifer. Oota niin.
olisi Lucifer. Lucifer! Ota vielä kerran. Lucifer! Eiköhän liian lähellä. Ei, tuli hyvä. Ota uudestaan vaan. Lucifer! Ota sormi, näytä sormella kameraa uudet Lucifer. Lucifer! Joo, ota vielä uudestaan. Lucifer! Joo, hyvä. Mito jees. Älkää liikkuko vielä. Mitä pinnappi saka pintaan. That's grand. Pinnappi. Kiitos. Aplodit. Ne fanikuva Ari. On fanikuva. Ohjen kanssa. Tuut sen nöyristelemään sen eteen. Se on oikein. Hei, kuvaaja kans. Miten mä? Tuo varmaan vetää jo nortti. Ei ikinä. Joo. Tuli savun keskeltä. Albert ei näy sieltä. Se ei oo yllätys. Iso. Sulla on muuten kortti iso täynnä näköjään. Joo, sopivasti. Tarvii kuiskuttelemaan no korvaa. Mullakin on, mutta...